No niin, ja tervetuloa tänne Amnesian mahtavaan maailmaan. Mennään eteenpäin, katsotaan mitä saadaan tänne aikaa, kun pelataan uutta custom storya nimeltään. Katsotaan, mikä se olisi tämmönen menneinen. Mulla on tossa kaksi uutta. Hangover of the Damned. Ja sitten on tommonen kuin Poisonous. Joo, pelataan tää Poisonous eka. Vedetään niinku eka Poison ja sitten on hirveä Hangover seuraavan päivänä. Turn off the lights. Put on your headphones. Put on your hoodie. En pistä huudia päälle. Jos oot stukki, niin read a note ja diareita ja mementoja ja tämmöstä. Joo, painetaan starttia. Ehkä sieltä löytyy jotain. Reindeer Productions presents. Kahvi. Jos tässä rupee soimaan Alice Cooperin Poison, niin mä räjäytän koko maailman sit, okay? Tähän niin. Teemme niin. Onko mä pelannut tää? Ainakin toi näyttää aika tutulta toi villake. Jes. No niin sinne. Se kun himmee tarina. Hullut kamera-ajut. Joo. Waterfall ja wilderness ja kaiken näkösi. No niin, päästään pelaa ehkä. Oli kunnon kamera-ajot siinä, niin puuttu vaan hirveet efektit, räjähdykset tämmöstä näin. Niin. Nyt ollaan eteenpäin menossa. Hui, siellä on ökki. Ökkikökki siellä. Ja sen pituinen se. Ei kai sen ihmeempi. Noni. Joko päästäs eteenpäin. Joo. Tätä meen. Was he? Ui, tässä on jotain ääni. Must have been a nightmare. Rachel, I just had a crazy dream. Rachel? Rachel? Where are you, Rachel? Jumalauta näyttö! Älä natisa. Ui, helvetti, mäkin kaatun. Where are you, Rachel? Mitä sehän kirjoitti? Diary. Mementos. Rachel is not here, but where can she be? I'm worried and I need to find her. Alright. Onko sitten teltassa piilossa? Ei ollut siellä. Ottakaa tossa damakea. Hei, ota. Lämmitetään balls esiin vähän aikaa, mä otan kahvia sillä aikaa. Joo. Nää mennään, joo. Mihin mä mennään? Yritin tuplatäbää. Eteenpäin, täältä punaista. Ruoho. Ahaa. Mennään vuorilta ylöspäin. Ku tostahan se juoksi. Aivan. Pöllö, ne pölisee. Täällä on ku hirvee tommonen tulipalo. Ei se oo ku se on tommonen niinku waterfalli. Tuleeko mörkö sieltä? Hup! Plätiho, ei tullu. Siinä on kyllä jotain mörkyä. Tuo joku hirveä salaisuus täällä ihan selkeä. Hyppä siihen päälle, niin tutkitaan. Tuo näkyy tämmönen käsilu. Ei ollut salaisuuksia siellä, niin. No, tultiinko me täältä? Ei tullut, kun me mentiin se vesiylitys äsken, niin ei menty tästä. Eikä mennä oikealle. On kyllä pimeä metsä. Tähän sopisi hyvin toi teräsbetonin älä mene metsä, tai minkä se oli. Ah, hirveä biisi. Hei, mistä me päästään? Huihitto on vähän nykäs. Eihän. Mistä me päästään tänne? Tosta on vaikka. Joo. Juman juikeli. Mitäs tää näkyy? Hypätäkö alas?
En vits. Voi sattuu. Ehkä me mennään vaan tonne linnaan. Leikki. Katso, jos se löytyy jotain siisti. Oh, fuck, se on lukossa. Hui. Oho, joku sai dunkkuun sen. Rachel is in there. Joo. Anno tervei into the castle. Taas yritin tupla täpää. Mistä mä päästän nyt sinne? Onko täällä joku salainen juttu? Tuolla on joku hirveä reikä. Miten se näkyy? Tähti taivas. Okei. Hyppäsit yli, niin käydä katsoa, onko tää mitä. Ei oo. Pitääks mä hyppää sinne alas? Voisi kokeilla. Ei se varmaan paljon satu. Toimikohan tää ikkuna? Tai ovi. Ei toimi, siellä oli taas semmonen hirveä bugi. Mites meillä on se? Kaikennäköistä siistiä. Jaa! Mistä mä pääsen tänne? Päästäkö täältä? Hui! Sale ollaan jumis kohtaa jossa. Jaa, ei täältäkään pääse mihinkään. Aika cool. Miks täältä päästä? Joo, mennään tänne! Tää on varmaan semmonen paikka, mihin pitäis päästä. Oh shit. Tää on kyllä Skyblockia pelaisa. Skyamnesia. Tuolla on tommosia harmaat juttuja. Tuolla on niinku tommosia... Päästäkö me pois tän muuta? Sitä vois testaa. Se olisi aika bonus nimittäin, jos päästäis pois. Tuot päästään alas. Missä ollaan? Hehe. Näkymätön seinä. Joo, en mitään pois halukkaan. Ehkä vähän voisi halua. Jumman kautta oikeesti. Ei, sit mennä. Hehe. Oh fuck. Taas mä yritin tupella täpää. Jos me vaan alas kuolaan. Katsotaan mitä tapahtuu. Joo, hyvin löytyy. Mitäs tää löytyy? Ei näy mitään siisti. Otan kahvi sillä aikaa, kun tiputa. Kuollaanko minkinä? Ei varmaan. Kuoltiin vähän siisti. Punaiset tähdit tuli sieltä. Get into the house. No voisin yrittää. Oh yeah. Okei, elikkä toi on niinku lukos toi ovi. Aukeeko ikkunat? Ei okei. Mitäs tää? Nope. Jaa, mistähän perseessä päästä? Katsotaan, jos hypätään tuonne alas. Juman katsoi vähän nykäs. Se kyllä on pitkä tommonen pudotus, se voi sattua. No kun tonne kai pääse. Aika meininki. Käydään nyt uudestaan tää. Jos täältä vaikka löytyis. Joku salainen juttu, minkä mä bonuksen äsken. Bonuksen. Meni ohi. Meni ohi ihan täysin. Mitä saatana oikeesti? Hui vittu mätä. Oh, hirveä sana tuli ihan. Kiipeisit puuta pitkin. Missä nyt on? No huh. Kunnon juttu.
Ouch! Ei sattunut. Mä tulin vaan hilloa pihalle, noin päästi sisälle. Juu, aika hullu. Oli mun mikki päällä ihan siisti. Tse, tse, 1, 2. Joo. No oli äänitesti. Ei se ollut. Testit on pidetty jo. No, lata nyt suotana. Väsyttää. Väsyttää. Es väsytä. Joo. Nyt ollaan sisään. Ei pysty liikkua olla niin jähmeitä. Oh-oh. Joo, hyvin jumitti toimi. Käydä kattokaa siellä. Oh-oh-pata-pata-pata. Pistä ovi kiinni, se mörkö ei tuu tänne. Eipä. Mitä persettä? Joo, minä kirjoittelin jumitti koko maailma. I need something to lead up. Dr. Blazes with. Okei. Okay. What the fuck? Hirveet ääni kuulu. Vai kuuluuko se jostain muualta? Se oli aika karmiva ääni. Pystytäänkö mä lukemaan tää kirja? Joo. Today I have cleaned the whole house by myself and Benjamin has been in his office doing who knows what. After 30 years here with Benjamin, I'm starting to really get tired of this life. Sometimes I wonder what my life could have been. Okei. Page ei puuttu. Kello on siinä. Onks tää muuta? Sale on ton päällä. Pistettiin sen liekkistä. Eikä se panta pylly. Ui vitsi, täällä sale lantern. Ei ku tinderi. Kovas paikka tää kamina. Siinä on viin puupöydän päällä vaan. Ei haittaa. Ei sit paljon syty. No sinne niin. Ui Jeesus, täällä oli. Onks meidän öljyisiä? Kovin vähän. Ei haittaa, mennä tänne. Tuolla alakerta. Täällä oli se hullukko. Minä kirjoittelin juttuja taas. Someone blocked the door. Joo, varmaan joku sorkkis pitää löytää. Seisomaan oikein. Ui vitsi. Kirjasto. Täälläkin on joku lappu. I'm sitting here alone writing. It's not often I get the chance to be alone in here, but lately Benjamin hasn't paid so much attention to his beloved collectibles. His old armors are getting dusty. Armorit. Täällä on öljy. Onko muuta? Hehehehe. Hyvän näköistä meininkiä. Tikkari mies. Joku on riehunut tää pisnä. Juttu maa. Eikä se haittaa. Joo, olikohan tää muuta? Miten me löydettiin tää? Tää kiven pala sitä. Tuolla on tommonen. Tarvittiin löytää öljykin tänne. Hui vitsi lisää. Nyt mennään pois. Ei se voi muuta olla. Ah, lisää kirjasta. Kuka siellä meni? Ei kukaan näin näkyy vaan. Hehe. Tuosta vähän tollästä noin. Pää rupee seko. Luetaan lappua tässä. Maybe it's nothing. I'm also astonished by finding new secret paths around this house, even though I've lived here for so long. Ah.
salaisia passakeveitä. Noted. Mä vähän kattelinkin, että se on vähän erikoinen. Siinä ei ole niin mitään liekkiä siellä. Se niinku tolle kumminkin oli. Tolle niinku tolle. Kyllä te tiedät. Lit up. Onks tää mitään? Hui saatana. Tuolla. Kiitos. Mennään tänne. Hui hitto. Hui hitto. Joku huusi hirveesti. Jännitti. Ihan pikkasen. Ei paljon. Vähän. Hyi saatana, hirveet kuvii tää. Kunnon Pokemoni taas. Ui Jeesus! Ota kirjasto mukaan. Eiku mikä täällä mennä? Kyllä te tiedätte. Niinku, joo, pistää se tohon vähäks aikaa. No se on nyt siellä. Pystytäänkö Hui hitto! Kunnon suhina musiikki taas. Ei saa, että... Hirveet copyrightit tulee kautta. Kukahan toi jänti? Tuolla on jotain. Siellä oli piilossa. Mites me päästään tänne ylös? Joku käsi on siellä. Aha, tästä kiivetä. Aha, sulla on käsi. Käsiku. Ai saatana. Hypätti alas. Aikasi. Mä oon mennyt päähän pipi. Elikkä ei mitään uutta. No painu vähän ylöspäin. On se nyt teidän jännä. Otetaan tossa kirjasto mukaan. Tässä on tämmönen kirjasto. Mikä ei meidän kirjasto koko ajan mukana? No meepä sinne. Hit. Biblioteken. Onks me täällä tää siisti? On tuolla vissi öljy. Mikä tää? Ei se ollu. Jumankaata. Tinderi löytyy. Mä nyt halusin öljy. No, luetaan lappu. Oho, omalla bloodilla kirjoittaa tarinaa. Oh yeah. Ui helvetti! Alright! Jätetään tää episode tähän ja jatketaan ensi kerran lisää. Katsotaan, mitä saadaan aikaa. Mennään eteenpäin, etsitään tuohon ovi tolle avaimelle ja mennään ovesta inne. Alright, hei, ihmetään sitten silloin ja näin päin. Nähdään siellä päin ja morro morro!